IT2018 ehdoissa tullaan käyttämään legal designia eli sopimusmuotoilua. Tällä tarkoitetaan sitä, että koko sopimuspaketin käyttöohjeet muotoillaan uudelleen. Uudistetut käyttöohjeet ovat saatavilla kevään aikana. Ajatuksena legal designissa on helpottaa ehtojen käytettävyyttä ja tehdä niistä paremmin ymmärrettäviä. Siinä käytetään ikoneita, erilaisia kuvakkeita ja yksinkertaistettuja ohjetekstejä. Erityisesti kohderyhmänä ovat ihan tavalliset sopimusehtojen käyttäjät, eli toimittajat ja asiakkaat, eivätkä niinkään juristit. Meillä on hyviä kokemuksia IT-sopimusten osalta legal designista, sillä olemme aiemmin teettäneet prototyypin ketterien sopimusehtojen käyttöohjeesta. Ehkä tulevaisuudessa itse sopimusehtojakin voidaan toteuttaa yksinkertaisemmin legal designia hyödyntäen.